Mun viimeinen video olikin Miamista ja mä laitoin siihen videon loppuun, että jotain elämää mullistavaa on tapahtunut. Ja joo, nyt se on ihan vinos, mutta me mentiin kihloihin ja mulla oli aivan siis niin uskomaton kosinta, kun kukaan osaa toivoakaan. Oli niin kaunista ja siis sain unelmien sormuksen, unelmien miehen, unelmien elämä. Tällä videolla mä vastailen teidän kysymyksiin, mitä mä oon saanut mun somekanavilla. Esimerkiksi, tiesinkö mä tästä kosinasta, yllätyinkö mä, miten kaikki tapahtui, laittaudutaan yhdessä ja samalla mä kerron koko meidän kosintatarinan. Ja me mentiin kihloihin Miamissa ja se on myös yksi syy, minkä takia mä en vlogannut mun koko Miamin reissua, vaan jätin ne tohon ensimmäisiin päiviin, koska sen jälkeen kun tämä tapahtuu, niin mulla ei yhtään ollut semmoinen fiilis, että nyt mä niinku kuvailen kaikkea, mä vaan yritin vaan niinku nauttia niistä hetkistä ja ei mulla edes käynyt mielessä, että okei, nyt pitää alkaa niinku kuvailemaan vlogia tai muuta. Vähän semmoista sumussa elämistä. Eli me lähdettiin tonne Miamiin lauantaina. Ja silloin mun vanhemmat tuli hoitamaan Suomesta meidän koiraa, koska meillä on Cocker Spaniel Noel ja hän ei tietenkään voi olla täällä yksin. Ja musta ei tunnu silleen hyvältä myöskään ottaa ketään ulkopuolisia hoitajia ja mä halusin, että sillä on niin kuin hyvät hoitajat, jotka tietää niin kuin meidän tavat toimii ja joihin mä luotan, niin mun vanhemmat tuli hoitamaan sitten Noelia. Me oltiin siellä jo siis lauantai-iltana ja mä kuvasin mun YouTubeen vlogia lauantaista ja sunnuntaista ja ihan vähän sen sitä maanantai-aamua. Käykää katsomassa se, jos te ette ole jo käynyt katsomassa. Ensimmäiset päivät tuolla Miamissa oli ihan sairaan kylmiä, vaan mietittiin, että kiva, me tultiin tänne näin niin kuin Lausanneesta, jossa oli joku 10 astetta lämmintä. Ja täällä on vaan 2 astetta lämmintä, että mitä ihmettä me tehdään täällä. Koska kaikkihan tulee Miamiin ottaa aurinkoa ja nauttimaan auringosta ja lämmöstä ja syömään ulkona ja kaikkea. Tämähän oli siis myös meidän niin kuin ajatus, että mitä me halutaan tehdä, mutta sitten mun suunnitelmat joutui vähän muuttumaan sen mukaan, että millainen keli. Antilla vissiin oli ollut vähän sen mietinnässä tämä kosinta, että miten hän nyt käy, koska hän oli järjestänyt siis tämän kosinnan silleen ulkona. Se, että kun siinä oli niin kuin joku toinen auttamassa, niin eihän sitä sitten pysty niin kuin muuttaa sitä päivää, vaan sen takia, että on kylmä. Ja musta tuntui, että mun vaatekaappi oli varattu lähinnä vaan tommosille kesäisille keleille siellä Miamissa, koska vaikka me katsottiin Suomessa säätä, niin mä en osannut vaan uskoa sitä, että Miamissa oikeasti voisi olla niin kuin kylmä. Koska ei siellä koskaan ole kylmä. Ja me just puhuttiin Antin kanssa, kun me lähdettiin sinne, että vaikka Miamissa on 2 astetta, niin ei se voi olla sama asia kuin täällä olisi 2 astetta. Että ei varmasti oteta mitään toppatakkeja mukaan tai muuta, mutta todellakin olisi vaan pitänyt ottaa ja miettiä vaan silleen, että 2 astetta on aina 2 astetta, ihan sama missä me ollaan. Tämä kosin tapahtui maanantaina ja aamulla me käytiin kaupoilla sen takia, että mulla ei oikeasti ollut vaan mitään päälle laittavaa. Että kun me oltiin kuitenkin varattu tosi kivoja dinnereitä ja ottaa kuvia ja näin, niin mulla oikeasti oli vaan niinku yhdet vaatteet, jotka oli silleen lämpimät ja sitten mä vähän ehkä harmitti silleen, että miten mä niinku pidän täällä Miamissa. Mentiin sitten käymään Aritsiassa ja mä löysinkin sieltä paljon erilaisia vaatteita. Mulla oli semmoinen niin kuin hätätila päällä oikeasti. Mä olin vaan, että ihan sama mitä mä löydän, niin kaiken mä ostan. Koska mä vaan niin kuin oikeasti nyt tarviin vaatteita tälle reissulle. Ja mä haluan silleen, että mulla on niin kuin mekkoja, pitkää housua, kivaa toppia ja tälleen. Ja sitten mulla on muutenkin ollut vähän niin kuin vaatekaapin kanssa semmoinen pieni identiteettikriisi. Mulla ei ole semmoisia vaatteita, että jos mä tiedän vaikka, että mä menen syömään, että jee, ihanaa, nyt mä pääsen laittaa tämän vaatteen. Mä halusin löytää tommosia ja mä löysinkin. Ja siis tästä oikeasti funny story, mutta mä löysin niin paljon vaatteita, että mä ajattelin vaan silleen, että no kaikki täällä Aritsiassa on vähän sen kalliimpia, mitä jossain vaikka H&M:llä tai Sarassa tai muuta. Niin mentiin kassalle ja sitten Antti maksoi noi ostokset. Ja sitten me oltiin molemmat niin järkyttyneitä siitä summasta, että maksaa, oliko se $700? Tai mä ajattelin, että mulla menee ehkä 300, että sitten, koska mä ostin kuitenkin 6 tuotetta tai jotain, niin sitten en osannut odottaa, että olisi ollut niin kallista. Se jäi todella mieleen, mutta sitten Antin ajatushan tässä oli se, että no, että mitä vaan, että toi tyttö on nyt happy ja että hän löytää vaatteet. Sitten me oltiin puhuttu siitä, että mennään
johonkin syömään ja Antti on varannut siis tämän ravintolan silloin maanantai-illalla ja tää oli koko ajan mulla tiedossa, että Antti on varannut maanantai-illalle meille ravintolan ja muuten mä oon varaillut niin kuin ympäri reissua kaikkia aktiviteetteja ja ravintoloita ja näin. Me mentiin hotellille joskus ehkä 3 aikaa ja mä olin aiemmin niin kuin ehdottanut, että pitäisikö meidän mennä katsoa niin kuin auringonlaskua. Mun unelma oli se, että me mennään Miamiin ja me voidaan niin kuin mennä sinne beachille katselemaan auringonlaskua ennen ruokailua tai sitten mennään rinkeille johonkin ja katsoa auringonlaskua, koska me ei siis yövytty Miami beachillä. Niin sit mun unelma oli se, että me päästään jossain vaiheessa kuitenkin sinne Miami beachille ja niin kuin semmoista niin kuin Miami-vibaa ja semmoista kesätunnelmaa ja vähän semmoista niin kuin myös semmoista California-fiilistä, koska on myös ikävä Kaliforniaa, niin halusin jotenkin semmoista. Me mentiin 3 sitten hotellille ja me puhuttiin, että 5 lähdetään. Itse mä olin 4 jo valmis. Mä ajattelin, että no mä en käy nyt niin pese mun hiuksia, että sitten mä pesen joku toinen päivä, mutta olisi vaan voinut pesemässä hiukset, koska mulla oli niin paljon aikaa. Mä vaan laitoin meikin ja sitten mä aloin niin olla valmis ja valitsin niin asua ja näin. Sitten 4 mä olin silleen ajatellen, että voidaanko me nyt lähteä. Että jos mennään tiedätkö sinne katsoa auringonlaskua ja näin, niin mehän voidaan nyt jo mennä sinne ja olla vähän etuajassa ja sitten katsoa, niin kuin, ei sen tarvitse olla just se auringonlasku, että me voidaan niin mennä sinne aiemmin. No, en mä tietenkään tiennyt, että sit sillä on joku tämmöinen aikataulu oikeasti tässä asiassa. Niin me sitten lähdettiin 5, koska katson täällä näin videoita, mitä mä oon ottanut tässä matkan varrella. Ja mä oon ottanut 20:5 niin kuin videoa, kun me ajetaan tonne Miami Beachille. Me oltiin siis koko reissu oltu aivan jäässä, koska siellä oli niin kylmä. Ja me oltiin koko ajan puhuttu silleen, että oikeasti kaikki mahdolliset vaatteet vaan päälle. Villapaitaa, ihan niin kuin kaikkia, ostetaan pitkähihosta ja puetaan vaan päälle, koska niin kuin me vain jäädyttiin siellä. Mutta sitten kun me lähdettiin tonne Miami Beachille, niin Antti sanoi, että sillä on niin kuin vähän kuumeinen olo. Ja mä ajattelin, että no hitsi, että niin kuin me mentiin silloin ekana iltana golfaamaan. Että se varmaan sairastui kuumeeseen silloin, että sillä on oikeasti nyt kuumetta. Ja se otti ihan buranaa kaikkea hotellilla ja näin, mutta sitä varmaan jännitti oikeasti. Mutta siis mä olin ihan varma, että meidän reissu on niinku aivan pilalla. Mentiin alakertaa ottaa sitä Uberia ja sillä ei edes ollut enää niinku villapaitaa päällä. Se oli silleen, että mulla on niin kuuma, että en mä niinku pysty laittamaan tätä villapaitaa päälle. Että ei pysty, että niin mulla on niin kuumeinen olo, että mulla vaan tulee semmoinen niin kylmä hiki. No, me mentiin Uberiin ja sitten me pidettiin kädestä kiinni, niin sen käsi oli ihan semmoinen niin kuin märkä. Voi ei nyt sillä oikeasti niin kuin nousemassa kuume. Ja me sitten jätettiin semmoisen hotellin eteen kuin Faena. Ja sitten se Uber-kuski oli vaan silleen, että joo, että tähän Faena-hotellille, sitten Antti vaan, joo. Ja sitten vaan lähti. Sitten mä silleen, okei, että olipas se nyt niin kuin hätäinen. Mutta joo, me lähdettiin sitten siitä ja käveltiin ekaksi semmoisen parkkipaikan ohi. Ja siellä oli joku silleen, tässä vaiheessa mä aloin miettiä silleen, että okei, että onkohan tässä nyt niinku jotain, koska niinku selkeästi etitään jotain. Että me niinku oltiin menossa rantaan päin ja en mä tiedä, jotenkin mulla oli semmoinen fiilis, että saattaa ehkä olla jotain. Mä näin siellä, että oli semmoinen niin kuin järjesty vähän niin kuin semmoinen tapahtuma, että siellä oli joku ehkä 8 penkkiä ja sitten semmoinen ruokapöytä ja sitten siellä oli jo jotenkin niin kuin laittu kukkia ja tälleen. Sitten mä ajattelin, että okei, että se on varmaan järjestänyt jonkun niin kuin tämmöisen yllätyksen, että tänne tulee niin kuin meidän kavereita ja perhettä ja näin, että ketä tänne on tulossa, että 8 ihmistä, että niin kuin mitä ihmettä, että kun mun vanhemmat on tiedätkö meillä ja kaikkea. Mä näin siinä oli semmoinen niin kuin plakaatti tai semmoinen, jossa luki jotenkin nimet ja ne ei ollutkaan meidän nimet. Sitten mä, että okei, ei se ollut toi. Sitten me jatkettiin siitä ohi. Anttikin oli miettinyt, että mitä ihmettä, että se olisi jossain parkkipaikan vieressä, että sen piti olla niinku rannalla. Että hän ajatteli, niinku, että se on oikeasti silleen rannalla eikä missään parkkipaikan vieressä. Mutta ei sitten ollut se. Ja sitten me käveltiin enemmän sinne beachille ja sitten Antti oli ollut ihan paineissaan niin kuin etsimässä, että missä se on ja niin kuin, että mitä ja niin kuin, hän ei tiedä oikein itsekään, että mihin me ollaan menossa. Mutta tässä on siis kuva, kun me kävellään tonne beachille ja hänellä on siis edelleen toi villapaita tuossa kädessä ja
nyt niin kun myöhemmin, niin nyt mä tiedän, minkä takia se villapaita oli, koska sitten siellä villapaidan sisällä oli sormusboksi, jossa mun sormus oli. Ja joo, sitten siellä odotti meidän tällainen, mä näytän, oli siis niin upea, mä en oikeasti koskaan nähnyt näin kaunista kosintaa. Siis, vau, tässä oli niin kuin tommosia kukkia tässä kaaressa ja sitten tässä oli semmoinen, niin kuin, että me pystyttiin kävelemään ja sitten siinä oli kynttilöitä molemmin puolin ja sitten kun tämä kosinta oli tapahtunut, me vielä pystyttiin tuosta noin, istuttiin hetken aikaa tuossa noin ja juotiin champagnea. En todellakaan osannut odottaa mitään noin hienoa ja joo. Oli tosi kylmä, mutta sitten samaan aikaan oli oottanut tota asiaa, niin kuin, että se tapahtuu tyylin koko elämän. Sä oot tiedätkö unelmoinut, että niin kuin, soko sitä ja miten se tapahtui ja näin. Niin sitten se kylmyys ei silleen haitannut, mutta totta kai me oltiin aivan jäässä. Että ei me sitten pysty niin kuin, jäädä sinne biitsille silleen katsoa sitä koko auringonlaskua, koska meillä vaan oli niin kylmä, että meillä oli pakko niin kuin, siirtyä vähän eteenpäin niin kuin, sisätiloihin. Mutta silti se kylmyys ei haitannut ja musta tuntuu, että se kylmyys oli toisaalta niin kuin, tosi hyvä juttu. Oli noin ennätyskylmää, koska siellä biitsillähän ei ollut ketään. Me oltiin siis siellä oikeasti ainoat, niin me oltiin niin kuin, siinä mielessä niin onnekkaita, että me saatiin olla ja viettää niin kuin, tämä hetki kahdestaan ja ei ollut kukaan silleen häiritsemässä tai katselemassa tai mitään. Et mieti, kun oikeasti tuolla taustalla olisi ollut jotain ihmisiä ottaa aurinkoa tai niin kuin, jotain juopottelemassa tai jotain muuta, niin olihan toi niin kuin ihan täydellinen hetki. Että oli noin kylmää ja me saatiin olla aivan kahdestaan sitten siellä. Mutta Antti oli ottanut myös sinne semmoiset valokuvaajat ja videokuvaajat. Me ollaan nyt saatu ne molemmat. Me ekaksi saatiin meidän noi valokuvat joku pari päivää myöhemmin, mutta video me saatiin ihan siis just 2 päivää sitten, että siinä meni ehkä joku pari viikkoa, niin on ollut ihana katsoa sitä videoa niin kuin taaksepäin ja elää se hetki niin kuin uudestaan, koska nyt kun sitä yrittää miettiä sitä niin kuin hetkeen, niin on vähän silleen sellaista puolisumua. Mutta jo ton kosinan jälkeen, koska oli niin kylmä, niin me siirryttiin tosiaan sinne sisätiloihin, mentiin sinne Faina-hotelliin, koska mä olin kuullut siitä Faina-hotellista aiemminkin, että se on niin kuin tosi semmoinen kiva hotelli, niin kun mä tiesin, että me ollaan nyt siinä lähellä, niin ajattelin, että mennäänkö tonne noin rinkeille ja mentiin sitten sinne. Ja sitten se oli jotenkin ihana hetki, kun me oltiin siinä vaiheessa silleen kahdestaan ja lämpimässä ja sitten meillä oli juomat ja kaikki oli tapahtunut, niin Antillakin oli varmaan semmoinen paljon rennompi olo. Niin oli vaan ihana jutella sitten siinä lämpöisessä kaikki läpi, koska silleen just, että ketkä tietää ja mistä niin tämä kaikki on lähtenyt niin hänellä vaikka ajatus niin liikkeelle ja miten hän keksi niin tämän jutun ja silleen, tiedätkö, että nyt pystyi niinku jutella kaikesta sit avoimesti, niin se oli jotenkin ihana hetki, että kun pystyi olla silleen kahdestaan siinä hetkessä ja me oltiin niinku ainoat, jotka tiesi, että nyt tämä tapahtui ja näin, niin se oli niinku jotenkin semmoinen ikimuistoinen hetki siinä. Niin, sitten kun me mentiin hotellille, niin sitten itse asiassa se oli hauska, kun Antti oli just silleen, että nyt soitetaan kaikille, että, niinku, että kerrotaan kaikille tästä ja näin. Sitten mä, että ei me voi, että kello on joku niinku 4 yöllä, että jos me soitetaan äitille, niin äiti ei ikinä tule nukkumaan sen jälkeen. Ja mun sisko, niin me ei voi soittaa sillekään, että se on menossa töihin. Että se pitää aina herättyä yli joskus 6, että otetaan siihen 6 asti ja sitten voi soittaa mun siskolle. Niin mä laitan mun siskolle viestiä, että hei, että on täällä Lululemonilla sovittaa tämmöisiä flare-housuja, että mietin näitä purppuran värissä, että mitä oot mieltä, koska mä halusin tiedäkö vaan vastauksen siltä, jotta mä tiedän, että se on herännyt ja sitten mä pystyn soittaa sille. Niin joo, mä soitin sitten sille, kun se vastasi mulle joskus heidän niin kuin 6 aikaa. Ja se ei tajunnut yhtään, että mitä on tapahtumassa, koska se luuli, että mä oon jossain Lululemonin sovituskopissa. Ja sitten mä vaan olin tälleen näin. Naureskelin siinä ja hymyilin. Sitten mä että niin, koska se oli silleen, että
niin kuin, että näytä ne housut. Et en mä näe niitä housuja. Et jos sä oot siellä sovituskopissa, niin näytä ne housut. Että hän on menossa töihin, hänen pitää alkaa niinku valmistautua meikkaamaan, syömään, että hänellä on niinku minuutti aikataulu siinä aamulla. Että ei tohon aikaa ole silleen semmoista niinku rupatteluaikaa. Niin siinä videolla on vaan hauska niinku nähdä, että se oli silleen, että no, oliko se jotain? Ja joo, sitten aamulla kun me herättiin, niin se oli oikeasti niin ihmeellistä. Mä vaan kattelin tätä sormusta. Mä olin vaan silleen, että vau, että kun mä en ole koskaan ajatellutkaan, että niinku tää sormus tulee kimaltaa näin paljon. Tai silleen, että kaikki sormukset, niinku, mitä mä oon testannut joskus niinku elämässä ja näin, niinku semmoisissa paikoissa, että ne ei niinku käytä niitä aitoja timantteja siinä sovituksessa, että ne on jotain feikkejä. Niin sitten mä en jotenkin ajatellut, että timantti oikeasti kimaltaa näin paljon. Niin joo, mä koko päivän oikeasti ja koko viikon vaan tuijottelin silleen, oh my god, että näin paljon kuin tää kimaltaa ja olin aivan onneni kukkuloilla. Seuraavana aamuna meillä oli varattu golf, mikä oli kyllä kiva, siis se oli tosi ihana paikka, missä me käytiin golfaamassa, että oli niinku tosi kaunista ja upea keli, että kerrankin oli niinku lämmintä ja näin, niin sitten se oli tosi kiva. Mutta aamulla sitten sitä ennen soitettiin mun vanhemmille ja sitten sieltä golfkentältä soitettiin vielä Antin vanhemmille. Ja joo, kaikki oli kyllä niin ihmeissään ja näin, että mitä ihmettä, että vau. Mulla on kaikista, itse asiassa Antin vanhemmista mä en tainnut nauhoittaa sitä videoa, mutta niin kuin muuten mulla on kaikista videot tallella, niin mä voin laittaa niitä tähän näin. Iskä kyllä ties, koska Antti oli sanonut hänelle niin kun, ennen kuin me lähdettiin tuonne reissuun, että hän aikoo kosia mua. Niin hän oli ainut, joka niin kun ties mun perheestä. Illasta me ei pystytty taas soittelemaan kellekään, koska oli niin ilta. Mutta sitten taas siitä seuraavana päivänä mä aloin soittelemaan kaikkia kavereita läpi, koska mä vaan halusin kaikille kavereille kertoa ja niin jakaa nämä uutiset ja sitten jotenkin jutella siitä. Ja sitten musta oli hauska kuulla Antilta, että jotkut mun kavereista myös ties. Eli mun kaverille Lisalle Ruotsiin, niin tieskö hän? Sitten mä en ole varma, että tieskö se. Mutta sitten mä soitin, jotka on meidän joukkueessa, Nelli ja sitten Tony, niin ne molemmat ties. Niin sitten se oli aika hauska, että mä soitin niille sillä, katsokaa mitä tapahtuu. Ja sitten ne tiesi jo, että se tulee tapahtumaan jossain vaiheessa, niin ne vaan ootti reissuajan sillä, että milloin se soittaa. Yritän koko ajan samalla miettiä, että mitä kaikkea tapahtuu ja sitten kertoo. Musta tuntuu, että mä oon niin huono kertomaan muutenkin ne tarinoita tai että miten on kaikki käynyt, koska en mä tiedä. Mä oon vähän unohtanut ja itse asiassa kun mä soittelin silloin Lisan kanssa, niin sitten se vaan sanoi, että muista, että kirjoittakaa nyt kaikki ylös johonkin puhelimeen tai johonkin paperille tai muualle, että teille jää ikuisiksi ajaksi noin muistot, koska ne helposti unohtuu. Ja nyt kyllä huomaa, että niin unohtuu, koska mun on ihan pakko oikeasti katsoa täältä mun puhelimesta tälleen, että mitä kuvia täällä on, että mitä se tapahtuikin ja mikä päivä. Niin sitten golfin jälkeen mentiin syömään. Mä olin varannut tämmöistä ravintolasta kuin Casa Tua. Saatte ehkä tunnistaa tuosta merkistä, tuossa on siis toi. Niin sieltä olin varannut pöydän ja sitten koska mä tiesin siellä golfissa, eli seuraavana päivänä tästä kosinnasta, että ai vitsi, että me mentiin kihloihin, niin mä pystyin mennä vaihtamaan sieltä ravintolan varauksesta, että se on me juhlitaan meidän kihlajaista, niin sitten samana päivänä kävin muuttamassa sen, niin me saatiin tähän meidän pöytään sitten tommoset ruusunlehdet ja sitten oli jotenkin ihana silleen, kun ne kaikki siellä ravintolassa myös ties siitä, että me ollaan menty kihloihin ja näin, niin sitten sai vähän semmoista
erityiskohtelu tai siis silleen, että huomio. Oli kiva, että pystyi niinku tolleen käymään muuttamassa. Ja itse asiassa siellä ravintolassa tuolla Kasatuassa, mihin mentiin, niin siellä oli Shark Tankin se semmoinen kaljupäinen mies ja sitten hänen se kollega, sellainen blondi nainen, jolla on pitkät blondit hiukset. Niin he oli syömässä tuolla samaan aikaan meidän kanssa. Mutta se oli aika kiva semmoinen muisto kanssa. Ja sitten tuon ruoan päätteeksi niin meille vielä tuotiin tämmöinen jälkiruoka, tommoinen suklaakakku, jossa lukee congratulations. Ja sitten tää on vielä se jälkkäri, mikä me itse valittiin. Tommonen ihan sairaan kokoinen pehmis, joka oli stracciatella makunen. Ja se oli ihan törkeen hyvää, siis oh my god. Totta kai tuolla reissussa ottaa tosi paljon kuvia, niin kaikki mun kuvat on just jotain tällaisia. Et mä vaan niin kuin koko ajan fiilistellen, näytellen niin kuin tuota sormusta. Tässä on sama juttu, että sitten aina niin kuin nämä mun viimeiset kuvat on aina tämmöisiä, että look at this. Mutta toi sormus oli mulle vähän se iso, sillä että se pyöri niin kuin mulle ja sit se niin kuin tosi helposti lähti. Niin piti olla kyllä koko ajan tosi varovainen sen sormuksen kanssa, että se ei niin kuin tipu mihinkään, koska se olisi ollut ihan järkyttävä päätös koko tälle reissulle, mutta mä yritin aina silleen, että jos me ollaan niin kuin kävelemässä jossain, niin mä pidän tyyliin kättään nyrkissä, että se ei tipu, koska se olisi oikeasti vaan tipahtanut tuosta mun niin kuin nivelen läpi. Sain pidettyä tallessa ja sitä aina jos mentiin johonkin, käytiin kerran puulilla ja sitten jos mentiin treenaamaan ja näin, niin sitten mä aina pidin tuossa sormuskotelossa sitä, että se varmasti pysyy hyvänä. Mutta mä voin näyttää vielä nopeasti vaikka tästä sormuksesta lähikuvaa. Tämmönen kaunokainen. Se on siis tolleen niin kuin 4 tommosella kiinnikkeellä kiinni. Ja siis kattokaa oikeasti, miten paljon tää kimaltaa. Toivottavasti se näkyy tuossa kamerassa yhtä hyvin, mitä niin kuin livenä. Se on ihan järkyttävää, miten niin kuin kaunista on. Tämä on ihan mun unelmien sormus. Niin mä en kertonutkaan, että miten niin kuin Antti on niin kuin valinnut tuon sormuksen. Mä en ihan täysin edes muista. Mutta se oli tajunnut, että mennä mun Pinterestiin katsomaan. Siellä on kuvia paljon minun unelmista ja näin. Niin sitten siellä oli ollut tällainen, tää ovaali sormuksesta paljon kuvia. Niin sitten hän osasi valita tämän. Ja mä oon aina unelmoinut ovaalista. Mutta tällä niin kun metallin sävyllä mulla ei ole silleen ollut väliä, mutta mä niin kun nuorempana aina miettinyt niin kun valkokulta, että mä tykkään niin kun vähän semmoista hopeisista koruista. Mutta mä oon vaihtanut, että esimerkiksi siis mun ourasormushan on niin kun hopeen värinen, niin sit vois ajatella silleen, että okei, se varmaan tykkää hopeisista. Mutta nyt mulla on vaihtunut, koska nyt mulla on esimerkiksi tää love bracelet on kultainen ja sitten mun kaikki korvikset on aina kultaisia. Mun tää uusi kaulakoru, Van Cleefin kaulakoru, tää on kultainen ja näin, niin sitten tiedätkö, nytten mulla on enemmän kultaisia, niin Antilla oli tosi vaikea silleen miettiä sitä, mutta se oli ekaksi siis ajatellut, että se on valkokultainen, koska mä oon joskus siitä varmaan maininnut ja näin. Mutta sitten se oli kysynyt just näiltä tytöiltä, jotka on tässä meidän joukkueessa, Tony ja Nelly, että kumpi nyt niin kuin ennen tämmöinen metalliväri on. Ja sitten oli sanonut, että ehdottomasti keltakultainen. Vissiin Tony oli tiennyt ensimmäisenä, tai niinku siltä oli eka sen poikaystävä kysynyt, että kummasta niinku Enni tykkää enemmän, että kultainen vai niinku hopeavärinen. Ja sitten se oli laittanut niinku Nelille viestiä, että hei, että nyt mun pitää vielä sulta kysyä, että niinku kultainen vai hopeavärinen. Ja sitten Nelli oli sanonut, että kultainen. Ja sitten ne oli yhdessä sanonut, että kultaisesta se tykkää ja niin kuin tykkään. Siis tää on vaan niin ihana. Mä vaan katselen tätä. Mutta on kyllä aika vaikea sillä aina muistaa laittaa tää päälle, koska mä en pysty nukkua tää päällä. Ensinnäkin mua pelottaa sille, että tää niinku raapii mun naamaa, mutta sitten myös sille, tässä on tää ulkoinen patimantti, niin tää voi jäädä myös johonkin kiinni ja se voi vaurioittaa myös tätä sormusta. Niin on välillä vähän vaikeaa muistaa laittaa tää päälle. Et jos jossain mun kuvissa mulla ei ole tätä sormusta, niin se ei tarkoita yhtään mitään, että tiedäks vaan. Me tultiin takaisin Sveitsiin ja sitten mun äiti ja iska oli täällä odottamassa, niin oli kiva, että me saatiin sitten juhlistaa vielä heidän kanssa vähän tätä kihlajaista. Juotiin kakkukahvit tässä näin ja sitten pääsi kertomaan niillekin kaikki tarinoita tuosta reissusta ja näyttää kuvia ja kaikkea
mikä oli tosi kiva. Ja sitten pääsi näkemään myös meidän koiraa, mikä oli kaikista ihaninta. Sitten itse asiassa me käytiin pienentää mun sormusta, että nyt se on niinku sopivan kokoinen. Ja sekin oli itse asiassa aika hauska, koska me mentiin sinne maanantaina niinku pienentää tätä. Me mentiin sinne 2 ja sitten tuli 6 illalla viesti. Eli niinku 4 tuntia myöhemmin tuli viesti, niin ne oli jo niinku fiksannut sen, kun sanoi silleen, että hän haluaa niinku tehdä sen silleen suht nopeasti, että tietää, että varmasti haluat niinku sormuksen nopeasti taas käteen. Niin oli aika kiva, että ne pystyi tekemään kaiken niin nopeasti. Ei tarvinnut, koska mä mietin silleen, että ei vitsi, että milloinhan mä vaihan sen koon, koska mä haluan kuitenkin silleen, että se on koko ajan niinku kädessä. Ja sitten kun ihmiset silleen sanoo, että hei, että näin sun kihlauksia ja näin, niin sitten haluan kuitenkin aina näyttää tätä sormusta. Onkohan mulla muuta? Mitä miettiä? Muistinko mä kertoa kaiken? Mutta mä jaan varmasti tänne YouTuben puolella kans jotain niitä vlogeja tonne shortsien puolelle, mitä mä oon laittanut myös TikTokiin, niin näette sitten ne myös täältä näin, niin voitte kohta käydä katsomassa sitten myös sinne, että onko mä lisäillyt vlogeja tästä kihlauksesta, niin joo. Mut nyt alkaa itse asiassa mun sitten tämmönen bridal era. Me ei tulla juhlimaan meidän häitä varmaan kuin vasta 2028. Me mietittiin, että 27 olisi tosi kiva, mutta se menee aika nopeasti, koska mulla oli silleen, että jos mä juhlisin 27, niin mä haluaisin tosi paljon niin kuin mennä naimisiin 2.7.2027, you know, päivämäärä on niin kuin aika hieno. Se tulee ihan sairaan nopeasti ja sitten myös on paikkoja, mitä mä haluaisin, niin kuin, missä mä haluaisin mennä niin kuin naimisiin, niin ne oli myös varattu. Niin musta tuntuu, että 28 antaa meille enemmän joustovaraa valita sille oikeasti se paikka ja päästä niin kuin nyt kesällä käymään niissä vihkipaikoissa. Ja sitten meillä oli myös mietinnässä niin kuin naimisiin meno jossain Ranskassa. Se olisi mun mielestä ihana, koska me asutaan ranskalaisilla alueilla ja sitten Ranskassa on muutenkin niin kaunista, niin se olisi ihana. Tai sitten toinen olisi Sveitsissä, niin niitäkin pitää vielä miettiä ja pohtia. Mutta nyt ensimmäisenä pitää alkaa suunnittelemaan kihlajaisia ja me itse asiassa varattiin jo meidän kesän kihlajaisjuhliin paikka ja ruokailu, mutta ne kihlajaiset on oikeastaan vaan siis silleen perheen kesken ja näin, niin semmoinen intiimitilaisuus, niin se tulee olemaan tosi kiva. Mutta ne on nyt varattu, mutta pitää vielä vähän alkaa pohtimaan kaikkea vaatetusta sinne, että millaista mekkoa, millaisia kenkiä ja muutenkin kaikkia tommosia pikkujuttuja. Nyt voin sanoa, että tervetuloa tähän Ennin Bridal-eraan ja laittakaa vaikka kommentteja, että jos teillä on jotain kysymyksiä vielä tai sitten jos teillä on jotain toiveita, minkälaisia niin kun, videoita tätä uutta aikakautta varten haluatte nähdä, että haluatteko te nähdä esimerkiksi sitten, kun me mennään katsomaan niitä hääpaikkoja, että mä voin vähän kuvailla niissä ja sitten vertailla niitä ja kertoa vaikka vähän noita paikkojen hintoikin, koska nyt esimerkiksi itse, kun mä oon yrittänyt etsiä videoita noista hääpaikoista ja tälleen näin, niin on ollut aika vaikea jotenkin löytää muuta kuin vaan silleen kysymällä tietenkin suoraan, mutta mä oon vähän niin kuin lost. Et mä en oikein tiedä silleen, että mistä aloittaa, mutta varmaan se hääpaikan löytäminen ensiksi on niin kuin tärkeintä, jotta voidaan lyödä päivämäärä lukkoon. Voin kuvailla niin kuin siitä videoa myös, jos se millään lailla sitten auttaa tulevaisuudessa teitä, jos teillä on häät suunnitelmissa. Semmoisia ajatuksia kihlauksesta ja naimisiin menosta ja myös meidän tarina tästä kihlauksesta. Niin toivottavasti tykkäsitte ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!